Tänään oltiin Kotkassa sparraamassa someasioista paikallislehteä ja tässä vieressä on nyt sitten päätoimittaja Ankkurista, toimitusjohtaja Petri Piipari. Terve. Minkälainen päivä sun mielestä oli? Päivä oli tiivis, mutta mielenkiintoinen, että tässä tehtiin lyhyt katsaus tärkeimpien somevälineiden käyttöön ja ikään kuin ideologian perusteisiin. Ja tavoitteena oli tehdä nämä vehkeet tutuksi meidän firman väelle ja luoda sellainen positiivinen fiilis tulevien suunnitelmien varalla. Mikä oli päivässä parasta sun mielestä? Käytännönläheisyys ja se, että tutustuttiin ihan sormituntumalla näihin eri sovelluksiin ja niiden käyttöön. Joo, kaikki ei ollut ihan niin mukana alusta asti, mutta pikkuhiljaa somevastarinta murrettiin siinä päiväaikana. Kyllä. Tässä oli mukana myös haastavaa, hiukan ikääntyneempää kohderyhmää, mutta viesti saatiin perille ja paikallisen median kannalta se jutun clue on se, että jos me emme mediatalona tänä päivänä näy sosiaalisessa mediassa, niin meitä ei kaikille kuluttajille ole olemassa. Nuorempi väki toimii verkossa ja paperilehden lukijakunta ikääntyy koko ajan. Eli tästä tiivistettynä, niin kohta alkaa Ankkuri ja PK-lehti löytyy somesta vähän tiuhempaa tahtia. Ottakaa seurantaa. Kyllä sen voi luvata, että varmasti vielä tämän vuoden aikana näkyvää tapahtuu. Voimiston näkökulmasta parasta oli päivässä se, että tästä saatiin hyvä ponnistuslauta tulevalle tekemiselle. Uskotaan, että tästä mennään yhdessä niin kuin tuonne somen pyörteisiin vähän vauhikkaammin kuin tähän mennessä on tehty. Kyllä, ja koulutuspaikkanakin tämä kotkalainen ravintola Vausti oli erinomainen, että täällä on hyvä ruoka ja miellyttävät kokoustilat. Pitää allekirjoittaa. Käykää täälläkin tutustumassa ihmisiin. Kiitos, Pete. Ei kestä.